Kivasti svengaa. Oi liian sinä punke. Et yhtään mitään mistään tiiä. Kullu. Täs kumma meillä tällä kertaa. No miksi siellä yläkerrassa pitää rampata, jos sillä kerran aina tulee paha mieli? Hiljaa! Kun et yhtään mitään mistään tiiä, silloin ei puhuta! Hiljaa! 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 Kun et mistään mitään ymmärrä! Hullu! Päriset mut hengiltä! Vappupallo!